Se on mahdollista. Se on pelkkä väärinkäsitys. Kyllä se pian selviää. No eihän se selviä, ellei mä mene poliisille ja kerro totuutta. No sitä sä et kyllä tee. Nehän voi syyttää sua vakuutuspetoksen yrittämisestä ja vaikka ties mistä. No mieluummin minä kuin 3 viatonta poikaa. Mutta kun ainoa rikos, jos sitä nyt niin voidaan sanoa, on tapahtunut meidän välillä. Ja me ollaan se jo sovittu. Ihan turha sekoittaa viranomaisia tähän. Entä ne pojat? No pian ne taas on vapaalla jalalla. Ei usko pois. Otas saliksi lisää kahvia. En kiitos. Mitä sä etit siellä? Sopivaa kappelia. Sitten pitäisi löytää paikka muistotilaisuutta varten. Meidän täytyisi vihdoin päättää se hautajaispäivä. No, pitääkö se päättää nyt? Kai sitä voi puhua myöhemminkin. Vai mitä, Aleksi? Joskus on pakko sopia. Että jaksat. Koita nyt piristyä. Ei se Jutta mitenkään lopullisesti lähtenyt. Kyllä se sulle vielä anteeksi antaa. Se vaan tarvii vähän aikaa. Luulet sä? Hei, mähän puhuin sen kanssa. Sun äitis rakastaa sua. Sä sait mut sen bussi. No mitä sä nyt siihen päätäs roikotat? Sä itse häädit sen täältä pois. Hei! Mitä sä voit sanoa noin? No sen siitä saa, kun kaivelee vanhoja. Ja sitä voit semmoinen sanoa lakanat itsekin paikalle. Me halutaan vaan auttaa. Auttaa? Daniel ei osaa auttaa muita ihmisiä. Sen olisi pitänyt tietää, että mutsi menee ihan sekaisin, kun sille puhuu Madden kuolemasta. Pakko kipeätkin asiat on joskus käsitellä. Aivan. Varsinkin silloin, kun toinen on vihdoin viimein paranemassa vakavasta masennuksesta. Ettei vaan meidän pikku Danielilla olisi paha mieli. Mitä väliä muiden tunteista? Posti toi lisää surunvalitteluja. Vai haluatko mieluummin katsoa nämä myöhemmin? Anna tänne vaan. Olis vielä jotain? Mulla olisi yksi työpalaveri. Mulla ei ole minäkään kiire. Koti jaksaa. Hanna viimeinen puhelinlasku. Kuinkohan ne meinaa tämänkin periä? Sitten sun Olivia-lehtes lähestyy kohderyhmää. Hanna Salin. Tämä on elämäsi tilaisuus. Älä jätä sitä käyttämättä. Voi helvetti. Äiti, arvaa mitä mä kuulin. 3 mun tuttua kaveria on pidätetty sen talon polton takia. Sä tiesit. Sä tiesit ja sä annoit muiden kärsiä. Miten sä voit tehdä noin? Mutta eihän niitä vastaan voi vetää mitään syytteitä, kun ei ole todisteitakaan. Ismo sanoi, että ne pääsee heti kuulustelun jälkeen vapaaksi. Ellei ole päässyt jo. Mut sitä ennen ne on virunut siellä putkasti edes kuin kauan. Siis mun mielestä ihmisen pitää ottaa vastuu teoistaan. Hei, mäkin menen sinne yhdyskuntapalveluun sen labrajutun takia. Niin. Äiti, mä oon tosi pettynyt sun. Kaatos tätä. Löytyi Hanna yöpöydän laatikosta. Tässä on vielä kirjamerkkikin välissä. Ja kesken jäi sekin. Teiltä jäi paljon kesken. Siinä on paljon. Sofia taitaa luulla, että sulla on pipi. Joo. Tuossa isovarpaassa. Auttaisikohan vähän, jos puhaltaisi? Mennäs puhaltaa, puhalletaan. Heti helpotti. Me vähäksi aikaa leikkimään tonne. Niin, teiltä jäi kesken, mutta paljon hyvääkin te ehditte yhdessä kokea. Välillä tuntuu, että olisi parempi, jos ei olisi koskaan kohdattukaan. Kuin sä voit sanoa noin? Ajattelin nyt vaikka Sofiaa. Joka on orpo.
Hei, onhan sillä sut ja mut ja Jukka ja... Joo. Tiedetään. Sen takia tässä nyt yritetäänkin. Ei vaan voi sille mitään, että koko ajan itkettää. No, ei sitä saakaan pitää sisällään. Suru on suurtava. Ei sitä muuten pääse yli. Jos koskaan pääseekään. Se ottaa oman aikansa, mutta pitää vaan muistaa, että silti elämä jatkuu. Niin sitä väitetään. Ja se pitää paikkansa. Hannan kohdalla erityisesti. Nyt on aika kuivaa, mutta ainakin haperoit nuuksiosta pitäisi löytyä. Ja ehkä orakkaitakin. Hei, miten sieltä pääsee pois? Eikö niitä busseja mene aika harvoin? Mä ajattelin, että me oltais siellä yötä. Ai, teltasako? Niin. Istuttais iltaa nuotiolle ja katseltais tähtiä. Ja tähdelle ja silloin saa toivoa. Eikö se ole aika kylmä? Meillä ei ainakaan mitään telttaa. Niin, mutta Tulla ja Sepol varmaan on. Mä menen heti kysyä. Lähtiäkö Katri kanssa? Niin kuin minä ja Inka vaan. Eikö se ehti ole ongelma kuin Inka? No se nyt on aika hankalaa. Et sä halua lähteä? Totta puhuen en. Mä vaan raskin pahoittaa sen mieltä. Voimia. Hei. Hei. Kuulin, että Lotta on leikattu. Ajattelin tulla katsoa, miten täällä voidaan. Hyvin. Tavattiin Lotan kanssa tuossa käytävillä, kun mäkin vietin täällä aika paljon aikaa. Jutelkaa rauhassa. Mä piipahdan kahvilla. Hanna on sit mennyt pois. Kiitos. Sulla on hyvä sydän. Sulla on parempi. Te saatte kirjoittaa. Koulujuttuja vaan. Moi. Onks äitiin näkynyt? Onko sekin tulossa tänne vai? Joo, se halusi jutella mun kanssa tai kahdenkeskisestä asiasta. Vaikka mä kyllä taidan arvatakin, että mistä. No, mitä sä rustaat? Rakkauskirjettä Inkalle? Ei kuulu sulle. No paljon kiinnostusta. Mikä tota vaivaa? Teemu puhutti roskan lattialle. Näytä. Toisten papereita ei saa lukea. Ei tää olekaan rakkauskirja. Tää on laulun sanat. Ja 20 takas. Kiitos. Oi. Alkoikin jo huikoo. Onks poliisilaitokselta kuulunut mitään? Ei ole vielä kuulunut. Mutta sehän on vaan hyvä merkki. Ovat tajunneet erehtyneensä. Aamulle soittivat jo Keravalta. Olivat kuulleet poikien pidätyksestä. Ai niinkö? No ne on jotain Aamu ja Teemun kavereita. Jotkut Mige, Sande ja Timppa. Koko Kerava kohisee tästä. No vetävätpä vesi perään. Miten sä voit suhtautua noin kevyesti? Ajattele, miltä lapsista tuntuu, kun niiden kaverit kärsii. Valehtelevan pyromaniaidin takia. Älä nyt turhaan dramatisoi. Pojat on pian vapaalla jalalla yhtä jännää kokemusta rikkaampina. Kiitos. Mä ajattelin, että se tekisi sulle hyvää. Kiitos myös Annan puolesta. En mä siitä kyennyt ikinä tehdä sitä yksin.